Sutinen Marjatta. Paikalla. Koivula Mika. Paikalla. Vähärysä Juhani. Paikalla. Grönruus Juhani. Paikalla. Kodin Pilvisisko. Paikalla. Aapanen Jorma. Paikalla. Aapanen Lassi. Paikalla. Huhtanen Riikka. Paikalla. Juutilainen Raisa. Paikalla. Korkeaoja Juha. Paikalla. Kuuluman Sanna. Laiho Mikko. Kyllä. Mekkonen Saku. Paikalla. Merikallio Juhani. Paikalla. Nevala Terhi. Paikalla. Nikula Häkli Tuula. Paikalla. Oksanen Juhani. Paikalla. Perttula Arto. Paikalla. Pitkänen Tarja. Paikalla. Rinkkala Ari. Paikalla. Rautava Marko. Paikalla. Rännäli Pasi. Paikalla. Salmi Jesse. Paikalla. Savolainen Janne. Paikalla. Seppälä Juhani. Paikalla. Deini Pertti. Paikalla. Tuominen Eeva-Liisa. Paikalla. Eli paikalla on 27 valtuutettua. Esityslista kohtaan 13. Ilmoittumana asemakaaren ja asemakaaren muutoksen hyväksyminen. Arvoisa puheenjohtaja,
kaupungissa esiteltiin päätöstä ja ylipäätään vuodelta 2018, mitä nyt muutamalla vielä ajattelin tuohon teille näyttää. Eli vuoden 2018 talousarvio oli suunniteltu kaikkien muutosten tehtyjen muutosten jälkeen noin 520 000 euroa alijäämäiseksi. Tämä oli se lähtötilanne, mistä lähdettiin vuotta 2018 elämään. No sitten mihin päädyttiin, kun tilin päätös vuonna 2018 näyttää noin 259 000 euroa alijäämäisestä. Eli tämä tarkoittaa sitä, että teimme paremman tuloksen tilinpäätöksessä kuin talousarviossa olimme varautuneet. Vuonna 2017 tilinpäätöksen jälkeen kumulatiivista ylijäämää oli 280 000, eli tarkoittaa sitä, että tämän vuoden jälkeen tehtyä 28 tehtiin sitä alijäämää, niin kumulatiivista ylijäämää jäi sitten noin 0,02 miljoonaa euroa. Tässä pikkusen niitä plussia kerättynä, eli mitä hyvää sieltä tilinpäätöksestä 2018 poimitaan, eli kun on sanoinkin, että kulutus oli suunniteltua parempi, alijäämää suunniteltiin, alijäämää ei tullut ihan niin paljon kuin sitä oli suunniteltu. Oma normaalitoiminnan tulos oli plussalla ja toimintamenot laskivat toisena vuonna peräkkäin, jolloin myöhemmin tulee sitten jotakin diagrammeja, mistä näkee, että toimintamenot on laskenut sen budjettikuritiikin suhteellisen hyvin. Velkamäärä väheni, eli tämä, oho, siellä on hieno luku. Oi, me ollaan tällaista enää katteramassa sitä. Joo. Elikkä velkamäärä väheni vuoden 31.12.2018, 373 euroa kattaa asukasta. Kumulatiivinen ylijäämä säilyi niukasti ja valtuuston asettamat toiminnalliset tavoitteet saavutettiin päästä. Tässä sitten on oikeastaan niitä, että mitä sieltä taustalta löytyy, minkä takia päästiin niinkin hyvään tulokseen kuin päästiin. Eli perustajapäivän huoltoimintakulta on ollut tuollaisen 460 000 euroa, erikoissairaanhuolto 200, vammaispalvelut 200, niin mitä sieltä lasketaan sitten, niin lähemmäs miljoonaa sieltä sitten päästään. Teknisen lautakunnan samoin menovääräntä valittu tuollaisen. Odotettua paljon tulos kertyi. No sitten mitä siellä oli tommosia ehkä toiseen suuntaan negatiivisen suuntaan vieviä asioita, eli kunnallisverotuloja ei huomattavasti arvioita pienemmäksi. 650 000 jäätiin arviosta ja sitten varmaan isolla osalla meistä nyt tiedossakin se, että vuoden 2019 kunnallisverotuloarvio sisältää riskin ja tänään ollaan tuolla hallituksessa, tulee sitten seuraavaan valtuustoon se, että talousarvio tämän vuoden verotulojen kertymän osalta niin edetään alas tämmöisellä 400 000 euroa. Asukasmäärän lasku, 155 henkilöä ja sen vaikutukset sekä verotulon että valtionosuuksiin. Talousarviossa ehkä voidaan nyt varautua semmoisen 6-70 henkilön vähennyksen keskimäärin, että vähennys taisi olla muistaakseni 6 vuoden jaksolta 111 henkilöä keskimääräinen väestön vähenemä ja nyt sitten 2018 niin osoitti 155 henkilöä vähenemää ja se nyt tietysti vaikutti tuohon ylipäätökseen 2018, että miten siellä tosiaan verotuloja ja valtionosuuksia kertyy. Sitten se vielä, että mitä laskentaa ollaan tehty syksyllä näiden veroennusteiden talousarvion kohdalla, niin ollaan laskettu niiden oletettujen vähenemien vuoksi. Tässä vaiheessa vuotta sitten käytössä se luku, että tuo oli se viime vuosi. Taloussuunnitelmassa on kirjattu tuloveroprosentin korotus. Ja aika tärkeä sijoilla taidaan tässä naapurustossa mennä, että se, että onko mahdollista sitten lähteä veroprosentteja korottelemaan. Tulottelemaan vastuuta, lähdetäänkö tiukasti säästää jostain etsiin, niin että heti tuossa lomakauden jälkeen ensi vuotta lähdetään miettimään näiden asioiden kanssa painetta. Tässä on vielä tarkemmin näitä syntyneitä ja kuolleita, eli joku sanoi, että
mihin sitä nykyään eniten muutetaan taivaaseen. Että sen meilläkin on, että 118 on kuolleet ja syntyneet 43. Tässä muuttotappio oli sitten kuitenkin se noin saman kerran. Ja tässä oli se, että toimintakulut on niin laskenut kahtena vuonna peräkkäin, niin 2016 48,4 kuusi. Se teille 2 miljoonaa pudotustoiminta kuluissa 2 vuonna. Tässä toisella tapaa, että toimintakulutteen nousu poikkeama vuosi 2019, niin silloin pikkusen ollaan oltu nousussa, mutta 2017-2018 ollaan nyt hyviä prosentteja alas keskimäärin prosenttia. Vuosikatte ja poistot. Terveen talouden mukaan vuosikatteen tulee olla poistojen suuruinen. Ja liukasti siellä ollaan sen punaisen poistoviivan yläpuolella, eli yksi tänne terveen talouden kriteereistä tällä toteutunuttana. Tästä sitten vielä näkyy se, mitä olen äsken tuossa ensimmäisellä videolla avannut, eli nettomenoja saatiin nipistettyä 1,16. No sitten se verot ja valtionosuudet, niin nekin jäi sitten tuonne pakkasen puolelle, kun ne eivät oletetusti kerääntyneet. Henkilöstömenot. 2016 vuodesta tultu alaspäin ja aika tasaluvu on 17-18. Täällä sitten nämä verotulokertymät, eli sieltä näkyy se kunnallisvero, mutta siellä nyt pitää muistaa se, että siellä on 2017-2018, niin kumpikin vuosi on vähän sellainen, että ne ei ole ihan kertailukelpoisia, eli 2017 on tullut liikaa kunnallisveroja, joita sitten 2018 ollaan palauteltu. Mutta jos sitä miettii tuonne, jos 2016 on ollut jotensakin normaali verovuosi, että se on, silloin ei ole mitään ruokoa ollut, niin ihan se verovuosi on siitäkin pudonneet. Täällä sitten ihan muutamia taulukoita eri yksiköistä, mitä on mennyt perusopetus, pientä laskua, varhaiskasvatus pientä nousua, toisen asteen koulutus pientä nousua. Ja tästä näkyy sitten se, mistä olin kerännyt sinne ensimmäisiin videoihin, se, että mistä se hyvä tulos osittain syntyi, niin perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon. Sieltä ne kylväiden kutistuminen. Vanhuspallo pikkasen alaspäin. Ja en käy läpi näitä toiminnallisia tavoitteita sen enempää. Toteellisista toiminnallisista tavoitteista, että pääosin ne toiminnalliset tavoitteet on toteutunut. Jos ei ne ole toteutunut, kaikki, niin ne on ainakin isolta osaltansa niin toimenpiteitä käynnistynyt vuonna 2018. Niitä eteenpäin vielä sitten jatkuu tämä mun kysymykseni. Kiitoksia. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, hyvät naiset. Osa ilmoittaa
jos lähivuosina pysymään korkealla. Edellisen hallituksen sote- ja mahtitoimituksen oli tarkoitus pienentää kuntien velkaineita ja hidastaa velkaantumista. Mutta tämäkään versio, oliko se nyt sitten versio numero 5 vai 6, ei kelvannut, ja nyt sitten odotamme jännityksellä, millainen esitys tulevalta hallituksella saadaan, vaan kaksi alkanoille eduskuntavaaleille. Uudistuksen tarjolla ei ole mihinkään hävinnyt, sillä ovat kaikki puolet yhteiskunnassa todenneet hyvä niin. Meidän kokemaan asukasluvun väheneminen on huolestuttavaa, joskin ei mitenkään poikkeuksellisessa verrattuna muihin samankokoisiin pikkukaupunkiin. Vuosittain vähennys keskimäärin 111 henkilöä per vuosi on aina liikaa. Tähän lisättynä alhainen syntyvyys, verotulojen väheneminen ja menojen kasvu sekä ne velvoitteet, mitkä lakimäärää kunnan joka tapauksessa hoidettavaksi, on lähes selvää, että näillä tulee olemaan vaikutusta myös meidän palvelutarjontaamme lähivuosina, eikä ainakaan sitä lisätä. Tämä lisää myös henkilökunnan työn kuormittavuutta ja joustojen tarvetta, eli esimiesten täytyy herkällä korvalla kuunnella heidän tuntojaan, ettei nyt hyvällä mallilla oleva sairauspoissaolojen väheneminen käy mikään toisinpäin. Vaikka meillä on täällä tarjolla kaunis ja luonnonläheinen ympäristö, hyvät palvelut ja turvallista, niin valtakunnan ja kehitys valitettavasti ohjaa ihmisiä muuttamaan suurin kaupunkiin. Toivotaan, että se elämänlaatu, mitä kokemaan tapaiset pikkukaupungit pystyvät ihmiset tarjoamaan, tulisi kuitenkin vielä muotiin tulevilla sukupolvilla. Talousarvion vuonna 2018 hyväksyttiin noin 3 miljoonaa alijäämäisenä, loppujen tulos on luonneksi kuitenkin suunnilleen puolet kiemenjälkeä. Mutta on selvää, että tämäkin tulos edellyttää jälleen kerran tasapainotussuunnitelmia, sillä vain 21.518 euron alijä- ja ylijäämän taseessa ei anna minkäänlaista liikkumavaraa tuleville suunnitelman vuosille. Erikoissairaanhoidon menot laskevat 6.8% ja perusterveydenhuollon 9.4%, en olivatkin suurin yksittäinen kokonaisuus, jotka alensivat 2018 alijäämää. Näin suurta toimintakulujen vähenemistä ei kylläkään ole näköpiirissä ilman toiminnan laadun ja määrän olennaista heikkenemistä. Vanhuspalveluiden kasvava tarve ja toimintamallien muutos tuo omat haasteensa perusterveydenhuollon talouteen. Nykyinen valtakunnallinen malli, jossa ikäihmiset hoidetaan mahdollisimman pitkään kotona, joko kotihoidon tai omaisten tai molempien avulla, on johtanut siihen, että kun sitten laitoshoito vihdoin alkaa, on vanhus jo niin huonossa kunnossa, että siinä mennään sekä hoitohenkilökunnan että omaisten jaksamisen äärirajoilla. Toivoa sopii, että niitä hoitavia käsiä myös sitten jostain saadaan, jos ja kun lakiin kiitetään uudet henkilöstömitoitukset. Se, mitä sitten taas voidaan yleisellä tasolla tehdä kuntalaisten terveyden ja hyvinvoinnin edistämiseksi, on tärkeämpänä huolehtia ennaltaehkäisevistä palveluista ja korostamaan yksilön omaa vastuuta itsestään. Näin saadaan aikaiseksi tämän sektorin merkittävän menosäästöt. Sivistysvaltakunnan osalta mietittävä tulee esiin oman lukion oppilaslainen valtionosuuksien jatkuva vähemmän, mitä on tehtävissä, että kurssitarjolla saataisiin kuitenkin pidettyä sillä tasolla, että lukion oppilaille lukion oppilaille riittäisi myös jatkossa. Uusi päiväkoti on kokemään merkittävin päätetty investointi, ja myös sen suunnittelussa on hyvä varautua tilojen muunnettavuuteen, jos ja kun. Teemme asukashankinnan ja kuntalaisten hyvinvoinnin eteen voitavaa, meitä uudistamme, ehkä myös pelkkää tapaamme ennakkoluulottomasti.
Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Kokemäen tilinpäätös vuodelta 2018 on alijäämäinen noin 260 000 euroa. Tulos on siedettävä, varsinkin kun otetaan huomioon, että talousarviossa oli varauduttu noin 520 000 euroa alijäämä. Tulos olisi ollut hyvä, jos kaupunkille ei olisi langennut maksettavaksi 450 000 euroa takausvastuuta. Tosin lisäksi samaan asiaan liittyen tulee vielä alas kirjattavaksi 172 000 euroa vuotta saatavat tänä vuonna tai ensi vuonna. Perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon maksuosuuksien pieneneminen noin 700 000 euroa oli omiaan edesauttamaan siedettävän tuloksen. Verotulojen tilityksen jääminen budjetoidusta noin 800 000 euroa oli osittain kikyn ja asukasmäärän laskun syytä. Kokemäen väkilukuun rajussa laskussa näin ollen tulevina vuosina on haasteita talousarvion laadinnassa. Aikaisempia vuosia huomattavasti pienemmät investoinnit mahdollistivat kaupungin lainamäärän laskun miljoonalla eurolla. Vuonna 2018 tuli päätökseen jälleen yhden koulun tarina, kun Ristin koulun toiminta lakkautettiin ja oppilaat siirrettiin Tulkkilan kouluun. Asukasmäärän ja syntyvyyden laskusta johtuen on kaupunkien tuloja, menoja ja rakennusinvestointeja harkittava tarkkaan. Lisäksi turhasta rakennuskannasta on päästävä eroon. Kaupunki sai viime vuonna myös uuden johtajan, kun Niina Kivi aloitti kaupunginjohtajana 1.8.18. Kaikesta huolimatta Kokemäellä ollaan oltu ajan hermolla talouden kanssa. Talouden seuranta on toiminut hyvin. Toivottavaa olisi tietysti pitkän tähtäimen taloussuunnitelma. Hyvänä asiana koemme tilinpäätöksen käsittelyn aikaistamisen kuukaudella. Kokemäen sosiaalidemokraatit on hyväksymässä vuoden 2018 tilinpäätöksen. Samalla kiitämme kaupungin henkilökuntaa ja viranhaltijoita sekä luottamushenkilöitä tekemästä työstä. Hyvää alkavaa kesää! Arvoisat läsnäolijat, hyvät valtuutetut. Käsittelemme tässä pykälässä Kokemäen kaupungin vuoden 2018 tilinpäätöstä sekä vastuuvapauden myöntämistä tilivelvollisille. Päällisin puolin taloudenpito on onnistunut paremmin kuin talousarviossa ennakoitiin. Talousarviossa ennakoitu 0,52 miljoonan euron alijäämä supistui lähes puoleen, ollen tilinpäätöksessä 0,259 miljoonaa euroa. Hyvä on se, että kaupungin taseeseen ei vielä muodostunut alijäämää, tosin taseen ylijäämä lähes nollaa. Tilinpäätöksen hyvä tulos muodostui osin meistä riippumattomista syistä, koska suurimmat menomäärärahojen alitukset tapahtuivat terveydenhoidossa, jonka kustannuksiin emme valitettavasti juurikaan pysty vaikuttamaan. Alitukset tapahtui perusterveydenhuollossa 466 000, erikoissairaanhoidossa 191 000 sekä vammaispalvelussa 185 000 euroa. Suurin määräylitys tapahtui sivistyslautakunnassa ja perusopetuksessa yhteensä 164 000 euroa. Tulopuolella verotulojen kertymä oli negatiivinen. Kiinteistövero on lukuun ottamatta.
valtionosuus toteutui lähes eurolleen ennakoidulla tavalla, ollen 17,3 miljoonaa. Toki valtion osuus laski edelliseen vuoteen verrattuna noin 3%. Sitä vastaan kunnallisvero alittui yli 800 000 eurolla, ollen nyt 25,8 miljoonaa. Yhteisöverokin kertoi 1,23 miljoonaa. Kertynä oli vuoteen 2017 verrattuna 0,42 miljoonaa pienempi. Kovaa kohtaloa lisäsi Tatro Kemikaalin konkurssi, joka maksoi kaupungille takaajana lähes 0,5 miljoonaa sekä lisäksi vuokrasaatavien alaskirjauksena noin 172 000 euroa. Eli konkurssi maksaa kaupungille yhteensä 627 000 euroa. Onneksi kiinteistössä jatkaa uusi yrittäjä, joka on odotettavissa, ja on odotettavissa, että tilanne nyt vakiintuu normaaliksi. Kaupungin lainamäärä laski vuoden aikana noin 1 miljoonalla, mikä tietenkin on hyvä asia, vaikka suunnitellut investoinnit nostavatkin lainamäärää tulevaisuudessa merkittävästi. Oman huolenaiheensa tilinpäätöksen aiheuttaa tarkastusvaltakunnan arviointikertomus, jossa huomautetaan sitoumustasojen mukaisista määrärahapoikkeamista, jotka olisi tullut käsitellä kaupunginvaltuuston talousarvion muutoksina toimintavuoden aikana. Toinen huomattavasti huolestuttavampi arviointikertomuksessa esille tuleva asia on sisäisen valvonnan periaatteiden epätyydyttävä tila. Nämä tarkastusvaltakunnan kirjalliset arviointikertomuksessa kertoo meille valtuutetulle, että ehkä meillä organisaatiossa kaikki asiat eivät ole niin kohdallaan kuin meille vakuuttaa. Myös riskienhallinnan päivitystarve tulee tarkastuskertomuksessa esiin. Vasemmistoliiton valtuustoryhmä edellyttää, että toiminta kaikissa kaupungin organisaatioissa on avointa ja keskustelevaa. Myös mahdollisista virheistä pitää pystyä keskustelemaan. Avoin keskustelu asioista lisää luottamusta, mutta mahdolliset peittelyyritykset ruokkivat epäluottamuksen ilmapiiriä. Näillä muutamilla huomioilla Vasemmistoliiton valtuustoryhmä on hyväksymässä vuoden 2018 tilinpäätöksen sekä vastuuvuokauden työntämisen tilivelvollisuus. Haluan myös kiittää kaupungin henkilöstöä ja muita kaupungin eteen tehneitä henkilöitä ja toivottaa hyvää kesää. Gracias.
ehkä suuri kiitos kuitenkin pitäisi mennä sitten kuntalaisille, jotka ovat sairastuneet budjetoitua vähemmän. Eli siellä jotain on tehty oikein, vaikka tietysti on vaikea sanoa, että missä kohtaa on ennaltaehkäisy onnistunut niin, että niitä sairausmenoja ei todellakaan ole sillä tavalla, kun alunperin arvioitiin. Semmoinen, mikä tuli tuossa näissä taulukoissa, niin on tietysti yksi että kaupungin rahoitustuotto on noussut yli 140 000, ja tietysti herättää kysymystä, että onko kaupungin tehtävänä tuottaa itselleen tuloja sijoituksen kautta, mutta tämähän tulee tietysti sieltä teollisuustyön kautta, jota kaupunki lainottaa, ja se tietysti aiheuttaa ongelmaa meidän omalle konserniyhtiölle, ja sille pitää kyllä tehdä jotain, että se ei olisi näin. Sinänsähän se jää kaikki talouden konsernin sisälle, mutta se ei sitä yhtiötä kovin paljon auta. Niin kuin tässä on sanottu, niin aikaisemminkin yksi asia, mikä oli niin tässä kokemaan kaupungin ilme on myöskin kohdettu. Eli me olemme näkyvillä tuolla VT2:lla. Siellä on vaan uudet logot ja toivotukset. Pidän sitä onnistuneena ja tietysti myöskin siinä mielessä ilme on kohdettu. Mä olen sanonut, että meillä on myöskin kaupungin johtaja vaikka. Jos joku huoli tässä pitää sanoa, niin olen vähän huolissani noista hallitusneuvotteluista. Siellä tulee sellaista viestiä, että jos meillä ollaan ajateltu, että ensi vuoden kunnallisveroa ei tarvitse nostaa, niin pystymme sen säästämään, niin voi olla, että sellaiset ratkaisut, jotka esimerkiksi vaikka sinänsä tarkoituksena on hyvä oppivelvollisuuden pidentäminen, niin se voi aiheuttaa sen, että syntyy kustannuksia, koska näille opiskelijoille pitää myöskin sitten hankkia välineet, jos heitä velvoitetaan johonkin, ja se tarkoittaa mahdollisesti myöskin kuljetusten korvausta, ja se ei välttämättä ole ihan pieni. Jos se on jäämässä kokonaan kaupungin piikkiin, niin silloin puhutaan aika isosta kysymyksestä. 80 asukkaan, mikähän kaupungissa oli vasta suurin piirtein Kokemäkiä, niin siellä se oli 0,25% kunnallisvero asteeseen vaikuttanut, mutta ei se ihan vähän. Mutta ehkä sitten niitä vappusatasia löytyy kunnallisvero ja kaupungille. Löytyy sitten rahoitus muualtakin kuin kunnista. Mutta näillä puheilla kokoomus on hyväksymässä tämän tilinpäätöksen ja vastuuvapauden, se toivottaa paitsi hallitukselle, niin myöskin luottamushenkilöille. Ja kiitokset ja hyvää kesää. Kiitoksia. Jos on aihetta, sanotaan näin. Mutta tähän kokemaan taloustilanteeseen.
ja nyt sitten ne kulot joka vuosi noin 1%. Eli meidän täytyy niin kuin yksityistaloudessa, kun tulot vähenee, niin pitää sitten menojakin vähentää ja yrittää löytää niitä niin sanottuja turkuuden markkinamenoja, jos vaan mahdollista. Mutta kun kokemaan on sattunut niin ihmeellinen tilanne, että täällä on näitä sanotaan tämmöisiä kaikkien kulttuuriin ja hyvinvointiin ja muuhun, niin on testamenttilahjoituksia saatu, on minä se kiva, että niiden kautta on sitten saatettu terävyttää tuota hyvinvointia vanhusten ja nuorten ja näin muunkin kohdalla erilaisia kulttuuritapahtumia tarvitaan järjestettyä. Ja taas olla, että teatterin johtuu mitään, niin kuin etenkään siinä tarvitaan sieltä pikkuisen rahaa käyttää. Mutta mitä muuta voisimme tehdä, koska tämä tilinpäätös ei siihen enää suuremmin vaikuttamaan, mutta tulevaisuuteen pystytään. Että voisimmeko järjestää tähän peipohjan risteysalueelle, että se eläväyttäisi myös peipohjan kyläyhteisöä, saattaisi työpaikkoja ja toisi myös sellaista mahdollisuutta, että siitä tulisi niin erikoinen, että se olisi ainoa Suomessa. Että mitä hyötyä on aina matkia, kun jossakin paikkakunnalla oli jopa kunnan mainoksissa Ruotsissa ja muutamissa muissakin maissa Suomessa, että siellä on McDonald's. Että siis voitaisiin jotain sellaista tehdä, mitä ei ole vain Kokemäellä. Kaikkialta Suomessa puhuttaisiin, että Kokemäellä on juuri sellainen, ei sitä ole missään muualla. Mitä se maksaisi, jos semmoinen tännekin hankisi? Ja siinähän se miljoonan paikka on, kun aikana markka-aikaan, niin on miljoona piti olla tämän McDonald'sin siis pitäjäksi. Että näitä on näitä ideoita, mutta kun me ollaan niin väsyneitä Kokemäellä, että meillä ei tahdo jaksaa enää. Koko ajan tämä valtakunta menee niin muualla alaspäin paitsi kolmessa neljässä suuressa hyvinvointitaajamassa. Ja sieltä sitten valtavat autojoulut viikonloppuihin lähtevät aina pois. Me aikanaan kun asuttiin vaimon kanssa Helsingissä, niin me lähtimme sieltä aina viikonloppuna pois. Me ei kaimitteli meitä, kun aina täältä täytyy koita, että lähdetään kokonaan. Niin kuin moni muukin ajatteli, siellä toisi sitten ison kukkaran vielä tullessaan, niin kylläpä tämä maa jaksaisi paremmin. Ja Kokemäkin olisi hallintapuolellekin aina pystyttä lisäämään, että ei aina tarvitse tiukkuutta elättää. Että kun minä tässä puheen alkuun pääsin, niin pikkuhiljaa ajan silti lopettaa tätä. Ja toivottaa teille todella valtuustokaverit ja ryhmäkaverit ja valtakuntien jäsenet ja kaikki muut. Niin tosiaan hyvää kevää kesää, mutta ei unohdeta sitä, että mitä voisimme tehdä Kokemäen hyväksi jatkossa. Pidetään se, jos joku sitten sen huomaa, niin ollaan kaikki sitä mieltä, että mistä tahansa ryhmästä voi tulla hyvä ehdotus, että me kannatamme sitä perussuomalaista mielellämme ja toimimme myös tarpeen mukaan vaan kielenä, että käymme sillä puolella ja tällä puolella. Että jos tässäkin kokouksessa joku ehdottaa hyvän ehdotuksen, mitä voidaan jatkaa, niin tulee sitä todennäköisesti kannattamaan. Kiitoksia teille, ystävät. Hyvää kesää. Kiitoksia. Kiitos ryhmän puheenjohtajille ryhmien kannan esitetuomisesta. Sitten seuraavaksi valtuutetuilla on mahdollisuus sanoa sanansa tähän kysymyspäätökseen ja toimintakertomukseen ja tarvittaessa talous. Keskustelu päättyy. Eli vaan pystytään päätä, eli kauden alijäämä
Kaupunki Charles Hartman ylitarkastuskertomuksen ylivuodesta 2018 valtuustossa tiedoksi ja esittää valtuustolle, että vuoden 2018 tilintarkastuskertomuksen kaupunginhallinto- ja talousvalvontaneuvoston toimielinten jäsenille ja palveluiden johtaville viranhaltijoille myöntää vastuuvapaus tilikaudesta 1.1.–31.12.2018. Eli valtuusto päättää vuoden 2018 tilinpäätöksen hyväksymisestä. Keskustelu päättyy ja hyväksytty. Ja valtuusto päättää hallinto- ja talousvaliokunnan toimielinten jäsenille ehkä valtuuden johtaminen viranhaltijoille. Myönnetään vastuuvapaus tilikaudelle 1.1.–31.12.2018. Keskustelu päättyy. Ja myönnetty vastuuvapaus tilikaudelle 1.1.–31.12.2018. Kohta 4. Kotimäen kaupungin vuoden 2018 arviointikertomus. Kuntalaista 21 pykälä, joka on tarkastuslautakunnan on valmisteltava valtuuston päätettävät hallinnon ja talouden tarkastusta koskevat asiat sekä arvioitava, ovatko valtuuston asettamat toiminnan ja talouden tavoitteet kunnassa ja kuntakonsernissa toteutuneet ja onko toiminta järjestetty tarkoituksella ja tarkoituksenmukaisella tavalla. Tarkastuslautakunta raportoi valtuustolle arviointityönsä tuloksista arviointikertomuksessa. Nyt alkaisin sitten puheenvuoron tarkastuslautakunnan puheenjohtajalle Pasi Länkkälälle. Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja ja valtuutetut. Tarkastuslautakunta on arviointisuunnitelmansa mukaan pitänyt ylivuoden aikana 7 kokousta, joiden aikana sitten on seurattu kaupungin talouden pitoa ja toiminnallisten tavoitteiden täyttymistä. Painopisteenä on ollut sivistyslautakunnan toiminta ja sen lisäksi jokainen lautakunnan jäsen on seurannut itselleen nimettyä lautakuntaa. Ja tarkastuskertomuksen sivulta 5 löytyy tämä yhteenveto, jossa ensimmäisenä asiana todettakoon, että toiminnallisten tavoitteiden osalta tarkastuslautakunta toteaa, että pääosin tavoitteisiin on päästy. Ja niin se on todettu tässä jo usean kerran tänä päivän aikana, mutta on jo mitään muuta muun muassa. Toisena asiana samat asiat huolestuttaa, jotka huolestuttivat viime vuonnakin. Eli tarkastuslautakunta haluaa kiinnittää huomiota vakavaraisuuteen, suhteelliseen velkaantuneisuuteen ja toiminnan ja investointien rahavirran kertymään, joka on 3,5 miljoonaa euroa negatiivinen. Niin suhteellinen velkaantuneisuus kuin se toiminnan ja investointien rahavirtakin suunta on huonompaa kuin kova. Vakavaraisuuden kutakin täytyy samalla huono vakavaraisuus. Ja vaikka velkamäärä onkin pienentynyt, niin suhteellinen velkaantuneisuus meillä on häijynnä. Sitten vakavana asiana, kolmantena asiana nostamme esille tämän Jussi-Oksun mainitseman asian. Sisäisen valvonnan näkökulmasta tarkastuslautakunta edellyttää, että sisäisen valvonnan periaatteet ja käytännöt on jalkautettava koko organisaatioon ja esimiehille on järjestettävä asiasta riittävästi koulutusta. Riskienhallinnan päivitys nähdään myös ajankohtaisena. Tästä nyt ei sen enempää tarvitse tässä yhteydessä tästä sisäisestä valvonnasta mainita. Toivottavasti asian osaiset tietävät ja tuntevat vastuunsa asian suhteen. Ja viimeisenä kohtana sitten tarkastuslautakunta näkee tärkeänä strategisena tavoitteena elinvoiman, työllisyyden
ja yrittäjyyden kehittämisen, johon kiinteästi liittyy kaupungin aktiivinen markkinointi. Tästä tietäjyyden viitataan sitten myös. Kiitoksia. Hyvää päivää myös minun puolesta, valtuutetut ja muu yleisö. Tässä on pieni esitys henkilöstökertomuksen keskeisimmistä tunnusluvuista. Sopiiko, jos puhun tästä? Hyvä. Keskeisempiä asioita, mitä henkilöstökertomuksessa raportoidaan ja mitataan, henkilöstömäärä ja henkilötyövuosikertymä. Koko kunnan osalta niin nähdään, että henkilötyövuosikertymä on edelleen 2018 vuonna hieman laskenut, eli henkilöstötyövuosikertymä on se ehkä sitä Kokemäen kaupungilla tehtyä työtä parhaiten kuvaava tunnusluku, eli tässä niin kuin henkilötyövuosikertymä mittaa sitä koko vuoden aikana kumulatiivisesti tehtyä työmäärää, ja se on siis hieman laskenut edelleen 2018 versus 2017 vuosi. No sitten täällä on erikseen vakituinen henkilöstö ja määräaikainen henkilöstö. Nämä määrät on taas sitten vuodenvaihteen, eli 31.12.2018 päivän mukaisia tietoja. Ja tämän osalta niin vakituinen henkilöstömäärä on hieman pudonnut. Jonkinlaista osastokohtaista vaihtelua siellä on. Perusturvaosastolla on hieman kasvanut, muilla hieman pienentynyt, pois lukien hallinto-osasto, joka on pysynyt samassa. Määräaikainen henkilöstö on määrä laskenut koko kunnan osalta. Hallinto-osastolla hieman noussut ja teknisellä osastolla myös muilla määräaikaisen henkilöstön määrä on pienentynyt. Tämä tosiaan vuodenvaihteen tietoja. Sairauspoissaolot on yksi semmoinen henkilöstökertomuksen keskeinen tunnusluku. Sairauspoissaoloissa päästiin viime vuonna hyvään tulokseen, eli sairauspoissaolojen määrä koko kunnan tasolla on vähentynyt 5800 päivästä 4890 päivään koko kunnan tasolla. Kaikista eniten sairauspoissaolojen päivien määrä on laskenut perusturvaosastolla, missä on erittäin hyvä suunta ollut, eli ne on yli 1000 päivällä vähentynyt
sivistysosastolla hieman kasvanut ja muilla teknisellä ja hallinto-osastolla tuommoista ihan normaalia elämistä. Tässä nyt on 16, 17 ja 18 vuosien tiedot, mitä tässä on verrattu. 2015 vuonna oltiin vielä ihan hyvissä, tai sanotaanko hyvissä ja hyvissä, mutta se oli ihan kohtalainen silloin se sairauspoissaolojen määrä. Sitten 2016 vuonna tapahtui semmoinen aika iso hyppäys tuossa sairauspoissaolopäivien määrässä ja 17 vuosi noudatteli aika lailla sitä, mutta nyt ollaan tuossa selvästi alaspäin. Sitten tämä tunnusluku, missä seurataan sairauspoissaolojen päivää versus henkilötyövuosi määrä, niin siinä ollaan nyt hyvällä tasolla, eli 13,8 päivää per henkilötyövuosi. Kunta-alan keskiarvo on yleensä ollut noin 16 päivää per henkilötyövuosi. Ja se on siis sitä tasoa, missä oltiin vielä vuonna 2017. Sitten tässä on hieman jaksoteltu, että kuinka paljon päiviä kertyy näistä sairauspoissaoloista minkäkin pituisista jaksoista. Tässä ei valitettavasti ole aikaisempien vuosien vertailutietoa rinnalla. Meillä on HR-järjestelmä vaihdettu 2018 vuoden aikana ja sieltä ei ole, tässä on se päivien sairauspoissaolojaksojen pituusmäärittely on muuttunut tässä välissä ja käytännössä niin ei pystytä tekemään vertailutietoa ihan suoraan 2017 ja 2016 vuosiin, mutta itse tulkitsen tätä niin, että meillä on se sairauspoissaolojen määrä tippunut nimenomaan näissä pitkissä sairauslomajaksoissa, eli 3 kuukaudesta 1,5 vuoteen ja 1,5 vuodesta vuoteen. Niin se väheneminen on tapahtunut siellä pääasiassa. Tässä on sitten sairaus- ja tapaturma-ajan palkat. Siinä ollaan hieman tultu alaspäin. Se ei noudattele täysin sitä sairauspoissaolopäivien määrän vähenemistä. Ja se kertoo nimenomaan siitä, että se väheneminen on tapahtunut siellä pitkissä sairauspoissaolojaksoissa, jolloin siis ei enää käytännössä työnantaja maksa palkkaa, vaan sairauspoissaoloista saa Kelalta etuuden. Ja sitten jos katsotaan sairaus- ja tapaturma-ajan nettokustannuksia, niin itse asiassa käytännössä on käynyt niin, että vaikka sairauspoissaolopäivien määrä on tipahtanut paljon, niin nettokustannukset on hieman noussut aiemmissa vuosissa. Ja se kertoo myös siitä, että se väheneminen on tapahtunut niissä pitkissä jaksoissa. Muuta semmoista esille nostettavaa sieltä niin on, että työtapaturmat on samalla tasolla kuin aiemminkin, mitään dramaattista muutosta. Niissä ei ole tapahtunut suuntaan eikä toiseen. Työterveyshuollon kustannukset on laskenut edelleen, eli silloin talouden tasapainotusohjelman myötähän työterveyshuollossa tehtiin hieman muutoksia. Ja nämä muutokset on jatkanut edelleen sitä vaikuttamistaan ja siellä on nyt 2016 vuoden 63 000 nettokustannuksista tultu nyt vuosivuodelta alaspäin ja 2018 vuonna ne oli 45 500 euroa. Tässä oikeastaan se, mitä minä halusin nostaa esille henkilöstä kertomuksesta. Kiitos. Tämä on tietysti todella hieno tämä, että poissaolot on vähentynyt huomattavasti, mutta sittenhän työhyvinvoinnin kyselyyn, tätä vähän ihmettelin, kun 35% kaikista kyselyn saaneista on vaan vastannut tähän, että miten luotettavaa tietoa, mutta sehän on vielä, kun alle puolet ei edes vastaa siihen, että miksi tämä vastausprosentti on näin pieni. Kiitos puheenjohtaja. Työhyvinvointikyselyyn
No, siitä oli useampi vuosi aikaa ja ehkä osittain se johtui siitä, että ei ole syntynyt nyt viime aikoina sellaista perinnettä, että kyselyä olisi tehty useasti ja ehkä oli sitten osittain henkilöstö voinut olla sellainen ajatus, että se ei välttämättä sitten johda mihinkään sanoa, mitä siihen vastasi, mutta sitä yritettiin kyllä markkinoida paljon ja sieltä lähti useampia muistutusviestejä. Se tehtiin kaupungin omana työnä, se kysely, eli johtoryhmä teki itse kyselyn ja hallinto-osasto sen toteutti. Jonkun verran tuli niitä tiedusteluita, että kuka niitä vastauksia näkee ja vastattiin, niin kuin asia on, että ei niitä sieltä niin kuin kukaan muu näe kuin se raportin tekijä ja sieltä ei oteta tuloksia muuta kuin sillä tasolla, että siellä on tarpeeksi vastaajia aina niin kuin nipussa, eli että sieltä ei pysty erittelemään, että kuka millä tavalla on vastannut. En tiedä, menikö se viesti sitten täysin perille, mutta kyllä se alhaiseksi jäi se vastausprosentti. Ja jotain johtopäätelmiä sitä pystyttiin tekemään, ei niin paljon ehkä olisi haluttu. Nyt on tarkoitus uusia se henkilöstökysely tänä syksyllä 2019 uudelleen, hieman kevennetään sitä varmaankin ja lyhennetään sitä kyselyä. Ja viime syksynä ne tulokset ajettiin sieltä sillä tasolla, kun pystyttiin ajamaan niin, ettei se tietoturva siinä mitenkään vaarannu. Ja tulokset käsiteltiin yksiköissä sillä tasolla, kun me saatiin sieltä ajettua. Ja mä luulen, että ehkä nyt on henkilöstöllä voinut jo syntyissä niin näkemys siitä, että niitä tuloksia oikeasti käsitellään, että mitä hakemaan niihin sieltä esiin nousseisiin asioihin ratkaisuja. Uskon, että ensi kerralla päästään parempaan tulokseen. Puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Ensinnäkin on hyvä asia sairauspoissaolojen väheneminen, mutta sitten kun tässä katselee, niin perusturvaosastolla, eli Henrikin huvi kotipalveluun 19 määräisestä työsuhdetta. Sitten siellä on Seuturekryn kautta ostettu palveluita liki 290 000 vuoden. Ja mä ymmärtäisin, että 19 määräaikaista, niin ne ei sisälly tuohon Seuturekryn listaan. Eikö näin ole? Ja sitten tämän lisäksi niin perusturvaosastolla on Henrikin hommi ja kotipalvelu on ostettu vielä yksityiseltä palveluntuottajalta palveluita, niin äkkiä tulee mieleen, että olisiko syytä lisätä vakituisen henkilökunnan määrää. Jos määräaikaisia on tuommoinen määrä ja sitten vielä rekrytointifirmalta ostetaan liki 290 000 ja vielä tämän lisäksi yksityiseltä palveluntuottajalta, niin meillä ilmi selvästi on vajaus olemassa kyseisissä toimipaikoissa vakituisen työntekijöiden suhteen. Kiitoksia. Thank you.
Ymmärsinkö oikein, että siellä on perusturvan puolella vanhainkodissa, niin säädöspäivä on vähentynyt ja sivistyspuolella taas. No, tätä tällaisen asiantuntijalla sanoin, että Suomessa mennään vielä ihan sellaista vanhemmalla mallilla vanhainkodissa, että aloitetaan se päivä hyvin vauhdikkaasti ja siellä on kuitenkin vanhoja ihmisiä, mitkä on tullut elämän ehtoitansa viettämään, mitä on tutkinut kodin omaa, että se pitäisi koko, siitäkin tuli suuri helpotus ja semmoinen pressi, vähemmän pressiä hoitajille, että ei pitäisi hotumalla mennä sinne kello 12, että ihmiset, että onko jo siellä se käytäntö, että vanhukset hoidetaan siinä rytmissä, kun he herää ja eikä kaikkea tarvitse olla tehtynä siihen kello 9, kun hoitajilla on se aamukahvi. Että semmoinen oli meidän Suomessa ennen. Mutta Norjan mallilla se tehdään niin, että mennään hyvin rauhallisesti vanhuksen tahtiin ja puetaan kauniisti. Eikä sillä lailla osumalla, mitä mä oon nähnyt täällä Suomessa tehtävän. Ja siihen käytetään aikaa ja sitten vasta siinä puoli 11 tai 10 jälkeen, kun voidaan tarjota jotain kevyempää syömistä ja sitten hoitajat pääsee itse syömään. Ruokatunti ei siis Norjan mallin mukaan ole, mutta totta kai suomalaiset saa juoda kahvinsa, mutta vasta puoli 2 aikaan aloitetaan se ruokailu, sitten vanhusten kanssa tarjotaan se ruokailu ja se on niinkin, että vanhusten vatsa ei vedä ennen kello 12 sitä aamupalaa ja sen kauhealla kiireellä ja sitten jo kello 12 aikaa ruoka. Että se ei niin kuin tuollain ruoansulatuksellisesti ollenkaan onnistu. Että mä toivoisin, että jos Kokemäellekin voitaisiin katsoa semmoista kohdetta kuin kun teko ja toteutettaisiin sitä Sastamalan mallia, mikä on siellä ammattilaisia. Ihan tämä auttaisi siihen hoitajien jaksamiseen ja siihen se antaisi sellaisen positiivisen kuvan Kokemäestä, niin kuin nyt toivotaan, että nyt Peitojen alueelle niin tehdään näitä yrittäjyyttä, että semmoista positiivista pitäisi vähän joka alueella olla. Vavahenkilöstön lisääminen voisi auttaa niin, että nykypäivänä resursseja siirretään sinne, missä sitä resursseja tarvitaan. Se on terveydenhuoltoalalla tällä hetkellä aika iso juttu. Eli vaikka se kooli olisi tietyssä paikassa, mutta silloin kun sitä tarvitaan, niin on ollut keskenään siirtävät resursseja. Ja sen jälkeen, kun tilanne on ohi, niin aloitetaan heti kovin yksityyttä. Tämä on yksi sellainen, mitä voisi ajatella. Joo,
kauden aikana niin kuin tästä valtakunnallisesta uudistuksesta ei oikein ole kenelläkään mitään kuvaa, että mitä tapahtuu, niin tuota, ajatuksena, että pitää edetä sitten siihen sillä tavalla, mihin oma päätösvalta riittää. Ja se tarkoittaa sitä, että sosiaali- ja terveystoimi olisi jäsenkunnilla, eli siis tässä tapauksessa ensisijaisesti Nakkila, Harjavalta, Kokemäki-akselilla, mutta olen kyllä kuullut myöskin Eurajoelta, että sielläkin ajatellaan, että he voisivat tähän tulla mukaan ja ajatella niin kuin painopisteen siirtämistä julkiselle puolelle nykyistä enemmän. Mutta joka tapauksessa näiden 30 osalta ja yksi tärkeä hyöty, mikä tästä saataisiin, olisi nimenomaan tämä henkilöstön käytön joustaminen mahdollisuus. Kyllähän osittain samojen asiakkaiden luona käy molempien organisaatioiden työntekijöitä ja juuri tämmöiset sairaustilanteet ja muut, niin niissä on sitten tämä ongelma, että ei voida tuota henkilöstöä niin tehokkaasti käyttää, kuin se olisi mahdollista yhden organisaatioon. Tasaisesti niin, että siellä on enää 6-7. Ja
se ei kyllä mitään kauhean järkevää toimintaa kuin kaupungin kannalta ole, että ollaan tämmöisessä kuntayhtymässä, jonka yksi ainoa tehtävä on tuo, että me vuokrataan tilat yksityiselle palveluntuottajalle. Loput suurin piirtein, loput meistä asukkaista siellä on tällä hetkellä Kiikkoisista ja jonkun verran Laviasta, kun sieltä lopetettiin yksi vanhuspalveluyksikkö. Ja mun mielestä niin yksi suuri tavoite olisi kyllä tässä, että me päästäisiin irti tästä kiinteistöstä. Ja sitä varten itse asiassa minä ja valtuustopuheenjohtaja ja kaupunginjohtaja kävin Sastamalassa vastaavien ihmisten puheilla ja tehtiin vähän niin kuin tarjoustakin siihen, mutta siinä on vaan se valitettava tosiasia, että se on pari kilometriä rajan väärällä puolella. Mutta mun mielestä tästäkin voisi jossain vaiheessa keskustella, että laitetaanko se jonkin esimerkiksi julkiseen myyntiin ja tarjotaan sitä jollekin. Vuokrasopimus siellä on ilmeisesti nykyisen tuottajan kanssa pari-kolme vuotta, niin se täytyisi jotenkin siihen saumaan laittaa sillä tavalla, että joku muu haluaisi palvelun tuottaa. Mutta tämä ei ole enää mun mielestä ihan kauhean järkevää juttua. Taseessahan siellä on 600 000 kaiken kaikkiaan ja puolet siitä on kokeneen. Ylijäämää siellä on päätettyä vähän yli 30 000. Se pyörii kyllä sinällään se itsestä, mutta se kiinteistö kuitenkin alkaa olla pian se päästä. Mun mielestä niin siellä on sellainen tilanne, että jotain pitää investoida. Jos on hiukan isompi investointi tehdä, niin se tarkoittaa käytännössä, että Kokemäki toisena osakkaana tulee sitten rahoittamaan sitä asiaa. Itse tilin päätökseen, eikä tähän mulla ei ole mitään, mutta vaan niin tiedoksi, että tämä ei ole ihan niin kuin, jotakin täytyisi työstää. Tauko sitä työstää jonkun verran koko ajan tuolla taustalla, mutta ei mikään helppo juttu. Tässä ei 300 000 on ylijäämässä. No siellä kiinteistö on arvostettu 400 000 euroa. Ostaisiko joku se 400 000 euroa, että saisi täysimääräisesti sitten taseeseen pois? Ei. Siellä on rahaa, siellä on vähän vajaa 200 000. Että nyt Sastamalan konsernin jaostolta on huhtikuun lopulta tullut päätös, että sitä voidaan ruveta myymään muuttamiseen. Sitä on tässä odotettu. Ja yritän nyt pelkistää kirjanpitoa. Kuntien taseessa se on kuntayhtymän osuutena. Sekä Sastamala että Kokemäen kaupungin taseessa ja kummankin kunnan taseessa sen kuntayhtymän osuuden arvo on noin 500 000. Ja kun ne lasketaan yhteen, puhutaan miljoonassa. Ja jos kauppahinta jää alle miljoonan, niin siitä periaatteessa tulee kauppa. Ja jokainen ymmärtää, että eihän siitä miljoonaa maksa. Kuntayhtymän tilanne taloudellisessa mielessä on tällä hetkellä ihan hyvä. Siellä on rahaa kassassa. Ja olen katsonut tunnustusuuden maksuvalmius on ihan sellainen, kyllä sillä pärjätään, mutta on siellä isoja haasteita edessä. Siellä on hakea lämmitys, oma vesipuhdistamo ja niiden ylläpitää näiden kunnostaminen, niin tulee olemaan kyllä vaikea. Ostajan löytäminen silti niin on erittäin termiä haasteellinen. Ja työni ylellä kohta. Kohta se.
sen verran voisin ehkä siihen myymiseen sanoa, että joku elämysmatkailu on luotomatkailu on järjestävä yritys voi olla semmoinen, jolle tapa, joka on tuossa tarjolla. Muita puheenvuoroja? Kohta 8. Hyvinvointikertomuksen vuosiraportti vuosilta 2017-2018 tiedoksi merkitsineet. Eli laaja-alainen hyvinvointityöryhmä on valmistellut hyvinvointikertomuksen vuosiraportin vuosille 2017-2018. Hyvinvointikertomuksen vuosiraportti on tiivis kuvaus väestön terveydestä ja hyvinvoinnista ikäryhmän päälle. Jokaisen ikäryhmän kohdalla on kuvattu vuosina 2017-2018 tehdyt toimenpiteet, joilla Kokemäen kaupunki on pyrkinyt edistämään asukkaidensa hyvinvointia ja terveyttä sekä vuoden 2019 taloutta. Vuosiraportin alussa on kuvattu Kokemäen kaupungin hyvinvoinnin ja terveyden kehittämisen organisointia sekä laadittu itse arviointia siitä, minkälaisia resursseja hyvinvoinnin ja terveyden kehittämisen johtamiseen on käytettävissä sekä arviointia kaupungin hyvinvoinnin ja terveyden kehittämisen rakenteista. Ja liitteenä olette saaneet hyvinvointikertomuksen vuosiraportin vuosilta 2017. 2018. Avaan keskustelun asiasta. Kaikki ovat tyytyväisiä hyvinvoinnin kertomukseen. Sanomista siihen. EU:n kaupungin valtuusto merkitsee tiedoksi liittyen olevan hyvinvoinnin kertomuksen vuosiraportin vuosi. Kohta 9. Kokemäen kaupungin hallintosäännön hyväksyminen 1.6.2019 alkaen. Eli Kokemäen kaupungin hallintosääntö on korjaus ja uudistus tarpeita. Kaupungin valtuustolla on myös 11.6.2018 jätetty valtuustoaloite koskien hallintosäännön uudistamista erityisesti hallintosäännön loppuun kuulumista. Kaupungin johtoryhmän koordinoimana on valmisteltu hallintosääntöön tarvittavat muutokset. Hallintosäännön muutoksista on myös käyty lähetekeskustelu kaupungin hallituksen kokouksessa 8.4.2019. Tässäkin antaisin hallintojohtajalle. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja yleisö. Tässä on esitys, mihin olen pyrkinyt nostamaan muutokset sieltä hallintosäännöstä, mitä siellä nyt on esitetty. En ihan jokaista kohtaa ja ihan joka dia kauhean tarkasti käy tässä läpi, että yritän pysytellä niissä muutamissa isoimmissa asioissa, mitä siellä oli muutoksia esitetty. Varmaan semmoinen niin kuin isoin muutos siellä on, mikä sinne uuteen hallintosääntöön on tehty, niin on se, että kaavoitusta sen ehdotuksen mukaan ollaan siirtämässä teknisestä lautakunnasta kaupungin hallitukseen. Eli käytännössä tällä hetkellähän se kaavoihin liittyvä valmisteluvalta on siellä teknisessä lautakunnassa ja sitä ollaan esittämässä, että se siirretään kaupunginhallitukseen. Tarkoittaa tietysti sitä, että edelleenkin se kaavavalmistelu ja käytännön työ tehdään siellä teknisellä osastolla ja
hankitaan niin kuin tälläkin hetkellä se hankitaan, mutta kaavoja kun laitetaan nähtäville ja ne eri kaava-aiheet kun etenee, niin käytännössä ne sitten vastaisuudessa tulisi kaupunginhallitukseen suoraan. Eli siellä on kaupunginhallituksen tehtäviin lisätty noin nuo määräykset, mitä tuossa on. Lisäksi kaupunginhallituksen tehtäviä on kaavoitusohjelman hyväksyminen, kaavoituskatsaus ja näin. Ja sitten nämä vastaavat määräykset poistetaan käytännössä sieltä teknisen lautakunnan toimivallasta ja tehtävistä. No henkilöstötoimivaltaan liittyen siellä jonkun verran tehdään muutoksia tai esitetään muutoksia kaupunginjohtajalta. Poistetaan sieltä muutama henkilöstöhallintoon liittyvä tehtävä ja muun muassa sitten uutena niin annetaan toimivalta päättää vakanssien nimikemuutoksista. Hallintojohtajalle siirretään näistä kaupunginjohtaja-alaisuudesta muutama pykälä ja sitten siellä on hieman stilistisiä korjauksia. Sitten siellä on uusi pykälä palkan ja palkanosien määrittäminen, jossa on siis kerätty palkkoja koskevat määräykset. Näissä määräyksissä ei ole mitään uutta, eikä niitä muuteta mitään, mutta ne on eriytetty sieltä omaksi pykäläkseen niin kuin selkeyden vuoksi. Eli ne on aiemmin ollut siellä toisessa pykälässä niitä vähän niin kuin muiden asioiden joukossa, niin ne nyt käytännössä siirretään sinne uuden pykälän alle. Kaupunginhallitus on ottanut tämmöisen uuden palkaosan, kun lisätehtävään liittyvät erilliskorvaukset tänä kesänä päättänyt, että semmoista maksetaan ja sinne siirrettiin joitain muita palkkasuoritteita. Niin siellä on esitys, että hallintojohtaja päättää niistä vastaisuudessa. Ja sitten on esityksenä työkokemuslisät, vuosisidonnaiset lisät ja ammattialalisät siirretään hallintojohtajalle henkilöstösuunnittelijalle. Eli nämä on tämmöisiä aika rutiiniluontoisia juttuja, mitä henkilöstösuunnittelijalle ollaan siirtämässä, mitkä menee aika pitkälti kyllä ihan työehtosopimusten mukaisesti, niin niitä siirrettäisiin sinne. No sitten pykälä 60, henkilöstötoimivaltaan liittyy edelleen haettavaksi julistaminen. Sinne on tehty tämmöinen lisäys, kun toimen julkiseen hakuun laittamisesta tai kaupunkiorganisaation sisäiseen hakuun laittamisesta päättää palvelussuhteeseen ottamisesta päättävä viranomainen. Tällä halutaan sanoa se muun muassa, että kaupunginhallituksen keskusteluista on noussut tämmöinen tarve, että meillä joskus voitaisiin laittaa myös toimia sisäiseen hakuun. Ne tarkoittaa sitä, että meillä on esimerkiksi määräaikaisia työntekijöitä. Ja kun tulee paikka auki, niin me voidaan laittaa se sisäiseen hakuun niin, että siihen pystyy hakemaan määräaikaisessa palvelussuhteessa meillä oleva henkilöstö siihen tehtävään. Ja silloin sitä ei tarvitsisi julkisesti laittaa hakuun, vaan voitaisiin ensin katsoa, että löydetäänkö meidän voi nykyisestä henkilöstöstä siihen työntekijä. Sitten sieltä on pykälästä 61 poistettu pykälä, joka koskee palvelussuhteeseen ottamista. Siellä on ollut tämmöinen kohta, kun henkilö voidaan siirtää vakinaiseen toimeen ilman julkista hakumenettelyä, mikäli hän on tätä ennen hoitanut vastaavaa tointa tehtäviä kaupungin palveluksessa vähintään 6 kuukautta, niin tämä on sieltä kokonaan nyt vedetty yli. Ja on tarkoituksena, että tämä sisäinen haku nimenomaan korvaisi tätä niin sanottua nimittämistä. Eli se tekee niin kuin siitä henkilöstön näkökulmasta ehkä yhdenvertaisemman tai tasa-arvoisemman tai huomioivamman menettelytavan kuin se, että sieltä vaan nimitetään ilman tämmöistä sisäistä hakua joku.
Muita muutoksia tähän 61 pykälään ei ole tehty. Eli ehdotuksessa on se lähtökohta, että palvelussuhteeseen otetaan tässä tulevassa hallintosäännössäkin samalla tavoin kuin tällä hetkellä. Ja tähän liittyen on jätetty valtuustoaloite, missä esitetään, että tätä palvelussuhteeseen ottamista siirrettäisiin. Tuo palvelussuhteeseen ottaminen on 64. Okei, 64 pitää. Eli valtuustoaloite siitä, että tätä henkilöstötoimivaltaa siirrettäisiin osastopäälliköiltä takaisin lautakunnille. Ja tässä esityksessä nyt ei ole siihen lähdetty. Perusteita tälle on ehkä kirjoitettuna siinä valtuuston esityslistan seuraavassa pykälässä, joka käsittelee taas sitä valtuustoaloitetta. Avaanko lisää näitä perusteluita tässä vai mennäänkö eteenpäin? Ehkä mennään eteenpäin. No, esittely kaupunginhallituksessa pykälä 3, sinne on tehty pieni muutos liittyen siihen, että kaupunginjohtajan ollessa poissa esittelijänä toimii hänen sijaisensa, ja silloin kun kaupunginjohtajan on esteellinen, niin esittelijänä toimii kaupunginhallituksen puheenjohtaja. Tämä käytännössä mukailee nykyistä olemassa olevaa käytäntöä, mutta se nyt on kirjoitettu selvyyden vuoksi, että se menee näin. Joo, kaupungille on perustettu tämän vuoden aikana geronomin virka, ja tämän johdosta tänne hallintosääntöön on tuotu myös geronomin tehtävät ja toimivalta. Näköjään. Joo. Tämä on taidettu tehdä kaupunginhallituksen kokoukseen tämä esitys, ja se on hieman päivittynyt sen jälkeen pykälän numerointi. Pahoittelut siitä. Rehtoreiden tehtävään ja toimivaltaan on lisätty 2 kohtaa, eli rehtorit päättää erityisen tuen antamisesta ja erityisen tuen antamiseen tehtävistä muutoksista sekä päättää tehostetun tuen antamisesta. Teknisen lautakunnan tehtäviin ja toimivaltaan on tehty 2 lisäystä, eli valvoa hulevesiä koskevien erityisten säännösten noudattamista maankäyttö- ja rakennuslain mukaisesti ja valmistella ja päättää kunnan alueella kiinteän omaisuuden hankintaa vaihtamista ja luovuttamista koskevia asioita, milloin kohteen arvo ei ylitä 5000 euroa. Ja nämä pystyvät 42 ja 40. Hyvä. Ympäristölautakunnan tehtävissä ja toimivallassa on jonkin verrankin muutoksia. Eli ympäristöasiantuntija on käynyt nämä tehtävät ja toimivallat läpi, ja siellä on löytynyt hieman vanhentuneita säädöksiä. En käy näitä joka kohtaa läpi. Teknisen johtajan tehtävät ja toimivalta. No, nämä 2 ensimmäistä on lähinnä stilistisiä korjauksia. Sitten siellä on lisäyksenä, että tekee kaupungin puolesta hakemus kiinteistön muodostamislain mukaista yleistä alueen lohkomista, tontin lohkomista, kiinteistön määritystä ja rasitustoimitusta varten ja vastaa kaavoitusasioiden valmistelusta kaupunginhallitukselle. Se lisättiin sinne tämä nyt, kun on esityksenä, että se kaavoitus siirretään sinne kaupunginhallitukseen, niin tällä osoitetaan, että siitä valmistelusta kaupunginhallitukselle edelleen vastaa tekninen johtaja. Maankäyttöinsinöörin tehtäviä toimivaltaan on jonkun verran tehty lisäyksiä. En käy niitä kaikkia nyt lukemaan. No, ympäristösihteeri on muuttunut ympäristöasiantuntijaksi ja sieltä tehtävistä ja toimivallasta poistetaan nämä
nämä kohdat. Sitten yksi lisäys, kokonaan uusi pykälä siellä hallintosäännön loppuosassa on, missä luottamushenkilöiden palkkiot ja matkustussäännökset annetaan, niin sinne on lisätty yksi pykälä koskien vaikuttamistoimielinten palkkioita, joissa on jonkun verran ollut sekaraista käytäntöä kaupungissa jo niin kuin pitemmän aikaa. Vaikuttamistoimielimethän tuli niin kuin kuntalain tasolla 2017 vuonna, eli tarkoittaa sitä, että kunnissa pitää olla nämä vaikuttamistoimielimet, ja ne on kuntalaissa asetettu tai määrätty. Vaikuttamistoimielinten jäsenet eivät ole luottamushenkilöitä. Eli siinä mielessä asia on selvää, että luottamushenkilöiden palkkiosääntöä ei siinä mielessä sovelleta vaikuttamistoimielinten jäseniin. Tässä nyt on kuitenkin esitys, että vaikuttamistoimielinten kokouksista maksetaan läsnä olevalle puheenjohtajalle, varapuheenjohtajalle ja jäsenelle kokouspalkkiota 20 euroa per kokous. Ja että näitä meidän kuntalain mukaisia vaikuttamistoimielimiä on vanhusneuvosto, nuorisovaikuttajaryhmä ja useamman kunnan yhteisenä järjestetty vammaisneuvosto. Ja että vaikuttamistoimielinten jäseniä kokouksiin ei sovelleta luottamushenkilöiden palkkiosääntöä muilta osin, tarkoittaa sitä, että kilometrikorvaus, YN-korvauksia ei makseta, vaan ainoastaan se kokouspalkki. Siinä ne keskeisimmät muutokset. Kiitos. Arvoisat valtuutetut, hyvät virkamiehet ja muut läsnäolijat.
Hallintosääntö on säännöstö, joka ohjaa henkilöstön ja luottamushenkilöiden välistä työnjakoa sekä paljon muuta. Hallintosäännössä määritellään muun muassa se, miten päätösvaltaa eri asioissa jakautuu. Hallintosäännön hyväksymisen yhteydessä määritellään eri asioissa päätösvallan jakautuminen luottamushenkilöiden ja kaupungin henkilöstön välillä. Nyt käsiteltävä Kokemäen kaupungin hallintosääntö on ollut voimassa 2 vuotta. Kun edellisen kerran käsittelimme hallintosäännön muutoksia, nousi keskustelussa esiin muutamia kysymyksiä, jotka kavensivat luottamushenkilöiden asemaa päätöksenteossa. Me valtuutetut päätimme kuitenkin hyväksyä hallintosäännön muutamiin muutoksiin. Annoimme ikään kuin koeajan asiassa. Viime kesäkuussa 23 valtuutettua allekirjoitti valtuustoaloitteen, joka oli etukäteen toimitettu valtuustoryhmille. Aloitteissa vaadittiin muutoksia hallintosäännön sisältöön. Valtuustoaloitteessa edellytettiin kollektiivista käsittelyä vakinaista henkilöstöä palkattaessa. Yksinkertaistettuna tämä tarkoittaa sitä, että vakinainen henkilöstön palkkaus ei voi toteutua yhden henkilön päätöksellä. Tämä valtuustoaloite on ollut käsittelyssä 11.6.2018 alkaen. Nyt päätettävän on uusi hallintosääntöesitys, joka ei korjaa sitä muutostarvetta, jota 23 valtuutettua edellytti aloitteessaan. Tuntuu lähes uskomattomalta, että kaupungin johtavat virkamiehet eivät halua toteuttaa kaupunginvaltuuston lähes yksimielistä kannanilmaisua asiassa. Kysynkin aiheellisesti, kuka tässä kaupungissa käyttää todellista päätösvaltaa? Johtavat virkamiehet vai kaupunginvaltuusto? Nyt käsittelyssä oleva hallintosäännön sääntöluonnos sisältää monta hyvää tarkennusta ja varmasti selkeyttää tämän hetken osastojen välistä työnjakoa. Sivulla 35, pykälässä 56 muun muassa todetaan, lautakunnan alaisen viranomaisen on ilmoitettava lautakunnalle tekemästään ottokelpoisesta päätöksestä. Aikaisemmin ilmoitus tehtiin kaupunginhallitukselle, lautakunnan puheenjohtajalle sekä esittelijälle. Nyt siis koko lautakunnalle. Tämä on päätösten valvonnan kannalta myönteinen asia. Ongelmaksi muodostuu helposti se, että ilmoitus otto-oikeuden käytöstä on tehtävä 14 vuorokauden kuluessa pöytäkirjan allekirjoittamisesta. Kuten tiedämme, meillä on lautakuntia, jotka saattavat kokoontua vasta viikkojen päästä käsittelemään asiaa. Olemme kiinnittäneet huomiota myös seikkaan, jossa kaupungin sisäistä hakemusmenettelyä hakemusmenettelyn henkeä ei ole kunnioitettu tehtäviä täytettäessä. Jokaiselle kaupungin työntekijällä on turvattava kehittyvään työuraan. Siksi sisäisen haun määräysten on oltava selkeitä. Pykälässä 63 haettavaksi julistaminen asia on selvitetty, mutta ei velvoittavasti. Tekstin
nimittäin kuuluu seuraavasti. Toimen julkisen hakun laittamisesta tai kaupungin sisäisen hakun laittamisesta päättää palvelusuhteeseen ottamisesta päättävä viranomainen. Tämä teksti ei velvoita esimerkiksi sisäisen hakun laittamista, jos päättävä viranomainen haluaa tulkita sanatarkasti tekstiä. Tulemme tekemään tarkennuksen tähän kohtaan yksityiskohtaisessa käsittelyssä. Pykälä 64 on se pykälä uudessa hallintosääntöluonnoksessa, johon 23 valtuutettua allekirjoittanutta valtuutettua vaati muutosta. Muutosta ei kuitenkaan hallintosäännön luonnoksessa esitetä, vaan edelleen esitetään, että vakinaiseen tehtävään nimeäminen voi tapahtua yhden henkilön päätöksellä. Tulemme tekemään muutetun päätösesityksen tähän kohtaan yksityiskohtaisessa käsittelyssä. Pykälä 65 loppu esitetään poistettavaksi. Teksti kuuluu: henkilö voidaan siirtää vakinaiseen toimeen ilman julkista hakumenettelyä, mikäli hän on tätä ennen hoitanut vakinaista toimea tehtävää kaupungin palveluksessa vähintään 6 kuukautta. Tämä on hyvä poistoesitys. Tämä tekstiosuus on käytännössä kyllä menettänyt merkityksensä siinä, koska uudessakin hallintosäännössä esityksessä yksi henkilö voi valita ja vakinaistaa. Nykyistä esitettyä tulevaa hallintosääntöä perustellaan joustavuudella rekrytointitoimissa. Palautan valtuutettujen mielin joulukuussa käyttämäni puheenvuoron tähän kohtaan liittyen. Varmaa tietenkin on, että jos yksi henkilö voi ratkaista asioita mielipiteensä mukaisesti, päätös syntyy joustavasti. Kunnallisen demokratian kanssa tällä käytännöllä ei ole mitään yhteyttä. Kiitos. Yeah.
jaosto, sehän oli näin tietää. Kiitos puheenjohtaja. Kokemäen kaupungin luottamustoimielimiä on siis valtuusto, hallitus ja lautakunnat ja konsernijaosto. Vaikuttamistoimielimiä on nämä kolme, mitä aiemmin luettelin. Ja siis luottamushenkilöiden palkkiosäännöstöä sovelletaan ainoastaan valtuuston, hallituksen lautakuntiin. Ei sovelleta tulevaisuudessa muilta osin näihin vaikuttamistoimielimiin kuin sen yhden pykälän osalta, mikä esitys siellä nyt on. Mihinkään muuhun näistä toimielimistä ei sovelleta näitä sääntöjä ollenkaan, eli ei makseta esimerkiksi mökkiläisparlamentin kokouksista. No, arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja muut läsnäolijat. Tämä valtuutettu Oksasen esille ottama asia tästä palveluotteeseen ottamisesta oli mun mielestäni virheratkaisu silloin, kun viimeksi hallintosääntöä käsiteltiin. Olinko silloin sitä mieltä, ja mun mielestä se on osoittautunut nyt kuluneen kahden vuoden aikana niin virheeksi. Silloin puhuttiin, että edelleenkin voidaan käyttää haastatteluissa luottamushenkilöitä. Ilmeisesti joissain valtakunnissa on toteutunut, mutta mun käsittääkseni valtaosin ei ole toteutunut. Eli käytännössä luottamushenkilöillä ei ole ollut enää mitään näkökulmaa siitä, keitä henkilöitä on valittu työ- tai virkasuhteeseen kaupungille. Totta kai edelleenkin on ilmeisesti otto-oikeus siihen ollut, mutta se on äärimmäisen vaikea käyttää otto-oikeutta, jos ei tiedä yhtään, mitä siellä on, millaisia henkilöitä on ollut haastattelussa ja mitä siellä on puhuttu. Eli mun mielestä pitäisi luottamushenkilöillä kuitenkin olla semmoinen tietää, mitä täällä kaupungin organisaatiossa tapahtuu, heitä henkilöitä valitaan. Niin, puheenjohtaja, valtuutetut. Tämä tuli vähän yllätyksenä, että mökkiläisparlamentin kokouksista ei kokouspalkkioita maksettu, kun on kuitenkin tähän asti maksettu kaupunginhallituksen nimeämille kaupunkin edustajille. Eli neljä kappaletta on niiden edustajia, jotka kaupunginhallitus on sinne nimennyt. Ja nyt tuli uutena, että kokouspalkkiot loppuu, niin toivottavasti ei mökkiläisparlamentti lopu siihen samaan, että kaikki on sitten asialla vihkyyneitä ja ovat läsnä jonkun palkkioonkin. Sivistysvaltuutuksessa on toimittu niin, että viranhaltijan päätökset on tullut mulle sähköpostiin. Sitten on tehty, ne on tullut mulle. Eli silloin on ollut mahdollisuus käyttää ottoa, jos olisi ollut tarvetta. Ja mä olen ollut muutamissa työhaastatteluissa valtuutuksen yhteydessä mukana. Se on sitten
puheenjohtaja. Tässä luvussa 5 on niin paljon pykäliä, että saattaa olla, että nuo muutosesitykset, joista varmasti äänestetään, ne vaikuttavat tänne. Sen takia tämä muutosesitys on tehty pykälään 63 ja 64 tehdään, pitää sisällään tekstin, että muutokset aiheuttavat tarvittavat korjaukset tehdään hallitussäännön muille sivuille. Eli kun puheenjohtaja vetää sen tallaan läpi, niin ei voida tietää, jos täällä on joku sana, joka vaikuttaa sitten mahdollisiin muutoksiin. No, mutta ei sitä tehdä muutoksia, kun tarkoittaa korjauksia tehdään hallitusta muille sivuille. Kyllä. Päätös on sellainen, niin sitten korjauksia tehdään sinne muille sivuille. Sitten luku 6. Toimivalta henkilöstöasioissa. Sivu 36-40. Ole hyvä. Joo, puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, pykälään 63, haluamme tarkennuksen siitä, että kun tämä hallitusäännön teksti lukee haettavaksi julistaminen, niin täällä lukee, että viran tai virkasuhteen julistaa haettavaksi virkasuhteeseen ottamisesta päättävä viranomainen, kun virkasuhteeseen ottamisesta päättävä viranomainen on valtuusto, viran ja virkasuhteen julistaa kuitenkin kaupunginhallitus. Sitten tulee tämä tärkeä asia. Toimen julkiseen hakuun laittamisesta tai kaupungin organisaation sisäiseen haukkuun laittamisesta päättää palvelusuhteeseen ottamisesta päättävän viranomainen. Haluamme tarkennuksen tässä esityksessä, niin lisäys on lisäys tekstiin sisäinen hakemusmahdollisuus on toteutettava kaikissa tilanteissa, mutta keskustelin tästä asiasta hallintojohtajan kanssa ennen tätä kokousta hän sanoi, että tämä ajatus tai tämä sitaatti olisi ristiriidassa jonkun lain kanssa, sitä en tiedä mikä on, mutta tähän tarvitaan teksti, joka tarkentaa tätä kohtaa siten, että aina kaikilla henkilöillä, jotka ovat esimerkiksi määräaikaisessa työsuhteessa kaupungilla, niin on mahdollisuus ja oikeus hakea tehtävään, joka julistetaan haettavaksi. Minulle Vasemmistoliiton valtuustoryhmälle käy sekin, että tämä kirjaus tulee johonkin muuhun kuin hallintosääntöön, mutta tärkeää on, että semmoisesta keskustelusta päästään irti, että on useita niin määräaikaisia sijaisuuksia kaupungilla jollain henkilöillä ja sitten otetaan ulkopuolelta niin henkilö siihen. Ja tämä ei ole oikeaa henkilöstöpolitiikkaa eikä se ole oikea
tapaa toimia. Ja tähän asiaan pitää tulla tarkennus. Minun mielestäni tämä esitetty teksti niin olisi riittävä, mutta hallintojohtaja varmaan selvittää omaltansa, osaltansa sen, että miksi se ei kävisi tällaisena tekstinä. Mutta sitten pykälä 364, palvelusuhteeseen ottaminen. Ja tässä on nämä kaksi laatikostoa, palvelusuhteeseen ottamisen. Ja silloin kun otetaan vakinaista henkilöistä, niin esitämme, että täällä poistetaan tämä viimeinen laatikko, eli osastopäälliköt. Ja tänne jää jäljellä kaupunkivaltuusto, kaupunginhallitus ja lautakunta. Kiitos puheenjohtaja. Eli siis sanatarkasti sisäinen hakumahdollisuus on toteutettava kaikissa tilanteissa, niin se on kyllä tietysti ihan lain mukaan mahdollista toteuttaa näin toimien osalta, virkojen osalta sitä ei voi toteuttaa näin. Ja siis itse sanoin sitä, että näin hieman ongelmallisena sen, että jos tämä tässä muodossa lisätään sinne sen pykälän viimeiseksi lauseeksi, niin minä tulkitsen sitä niin, että aina kun tulee toimi avoimeksi ja se laitetaan hakuun, niin aina ennen julkista hakua tulee toteuttaa sisäinen haku. Ja näen siinä ongelmallisena sen, että se nyt ainakin 2-3 viikolla pidentää sitä täyttöprosessia siinä tapauksessa, jos ei sillä sisäisellä haulla siihen mitään löydy, mutta jos se on näin tiukasti kirjoitettu hallintosääntöön, missä siis annetaan määräyksiä, niin tulkitsen niin, että se tarkoittaa sitä, että jokaisessa haussa se pitää laittaa sisäisen hakuun. Sisäinen hakuhan tarkoittaa sitä, että joku toimi, työsuhteinen toimi laitetaan kaupungin auki kaupungilla niin, että nykyinen henkilöstö voi hakea siihen toimeen niin, että siihen ei voi organisaation ulkopuolelta hakea. Ja sitten se voidaan täyttää siitä hausta. Jos ei sillä haulla päästä siihen sisäisellä haulla lopputulokseen, niin sitten luonnollinen jatkumo on, että se laitetaan seuraavaksi julkiseen hakuun, jolloin siihen voi hakea kuka vaan. Ja aikaisemmin tätä ei ole kauheasti tätä sisäistä hakua kokevan kaupungan käytetty, vaan jos on ollut määräaikaisia työntekijöitä, jotka on johonkin tehtävään voinut sopia, niin niitä on saatettu harkinnan mukaan ottaa ilman tällaista sisäistä hakuakaan siihen tehtävään, silloin kun puhutaan työsuhteisesta tehtävästä toimesta. Niin mielestäni tämä, että meillä on tämä sisäinen haku jo jollain tavalla kuitenkin kirjoitettu tänne hallintosääntöön, niin mielestäni se niin kuin ilman tätä lisäystä toimii niin, että osastopäällikkö harkitsee, kun tulee paikka avoimeksi, ja jos siellä on olemassa esimerkiksi joku määräaikaista henkilöstöä, joka on kelpoinen siihen tehtävään, yksi tai kaksi tai useampia, niin sitten se voidaan laittaa sisäiseen hakuun, ja jos siitä hausta löytyy sellainen tekijä, jolloin se paikka täyttää, niin voidaan mennä läpi. Ei se mielestäni niin ole kauhean toimiva ratkaisu niin, että joka ainut työsuhteinen toimi tulee auki, niin ne ensin pyöräytetään sisäisen haun kautta. Eli mielestäni tämä kirjaus hallintosäännössä tällä tavalla on sen verran tiukka. Näkisin ennemminkin, että jos halutaan ohjata tätä sisäisen haun käyttöä, niin parempi paikka sille voisi olla kirjauksena esimerkiksi kaupungin henkilöstöperiaatteet, missä on muistaakseni luku rekrytointi, jossa annetaan ohjeistuksia rekrytointiin, niin mielestäni se voisi olla parempi paikka tällaiselle ohjeistukselle, kun antaa se niin määräävän ohjeen hallintosäännön. Ja sen verran kysyisin tähän toiseen vielä selvennys.
sisältyy tämä ehdotus sen, että tänne lautakuntialle siirretään tämä muu osaston henkilökunta myöskin. Eli että kuitenkin jätetään muu osaston henkilöstö mainitaan lautakuntien alle. Arvoisa puheenjohtaja, minun valtuutetut, en tiedä, tekin kun valtuutti toksen, että pykälä 63 osaa jo kansallisesti esitystä, mutta kannatan ainakin tämän pykälän 64 osaa tätä tehtyä. Thank you.
kannatan palautusta. Joo, minä kannatan palautusta. Thank you.
kolmen kuukauden tai jotain, vai onko se ihan kaikki, että tulee lyhyesti määrää, vai onko se kaikki sinne? Hallitus harkitsi. Kokemaan ensihoitopalvelun 24/7 toimintavalmiudella.
kai se tosiaan menee nyt sitten, kun palvelutason päätöksestä päätetään todennäköisesti varmaan kesäkuussa se on käsittelyssä. Mutta en tosiaan usko, että siihen enää mitään muutoksia tulee, kun se on kilpailutettu näin. Viime kerralla se meni ihan samalla tapaa, missä kilpailutettiin se sellaisella, että ei ollut urakasta valmiutta ja se nyt oli käytännössä selvä sitten, että se tulee sinne palvelutason päätökseen niin. Todennäköisesti näin menee. Itse olin ehkä vähän sitä mieltä, että jos vielä nujittu tätä valtuusvalotetta loppuun käsitellyksi, kun se nyt ei ihan lopullisesti ole kuitenkaan vielä sairaanhoitopiirin toimielimissä päätetty, mutta en mä tästä ala minkään näköistä poikkeavaa päätösesitystä tekemään. Toivotaan, että asia menee maaliin näin, kun se näyttäisi menevän. Arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, mulla ei näihin valtuustavoitteisiin, mitkä tässä on ihan ok, ja ne on hyväksytty, yksätettiin pöydällä, mutta muistuttaisin, että viime vuoden tammikuussa, kun pidettiin valtuuston kokous Kauvatsalla, niin saatiin lista keskeneräisistä aloitteista, niitä oli muistaakseni vähän vajaa 15. Silloin tehtiin päätös, että ne pitää purkaa pois ennen kuin tehdään suuremmin uusia aloitteita. Kun tukkimiehen kirjanpitoinen niin pitää nyt paikkas, niin kun jätettiin tämä hallintosääntö pöydälle, niin siellä on yksi muu enää, eli on aika hyvin purettu nämä nyt, mitä on ollut käsittelyssä. Hyvää tulosta, kiitos. Tässä on niin muuta puheenvuoroja. Päättyy, mitä valtuusto päättää. Eli valtuutetulle
tekemässä päätöksiä tällä kertaa. Muita puheenvuoroja. Kiitoksia. Sitten valtuutettu Merikallio. Arvoisa puheenjohtaja, esittelen
esitän kaupunginhallituksen jäseneksi ja varapuheenjohtajaksi Ari Rinkkala ja hänen henkilökohtaisesti varahenkilökseen Sanna Kuhlman ja sekä kaupunginhallituksen jäseneksi Vesa Mäkistä hänen varamiehekseen ja Savolainen. Sitten. Ole hyvä. Kiitoksia. Kaupunginhallituksen. Kaupunginhallituksen Juhan Joksanen, jäsen varalle Olli Nurmi, jäsen Raisa Juutilainen ja varalle Ritva Juutilainen. Kiitos. Sakun puheenjohtaja kaupunginhallituksen jäseneksi esitän Pilvisisko Kodin ja hänelle varajäseneksi Saku Mekkosen. Kiitos. Ole hyvä, Kärmen. Hallituksen jäseneksi Risto Laivo ja varahenkilökseen Arto Perttu. Tulee muita esityksiä. Tässä on ollut 9 henkilökohtaista varajäsentä. Ja sitten esitetty myös kaupunginhallituksen puheenjohtaja ja varapuheenjohtaja. Eli kaupunginhallitus valitsee Vaalia kaupunginhallituksen jäseniksi ja puheenjohtajaksi Juhan Seppälä ja hänen henkilökohtaiseksi varajäseneksi Kertti Teini. Kaupunginhallituksen jäseneksi ja varapuheenjohtajaksi Ari Rinkkala ja hänen varajäsenekseen Sanna Kuhlman. Kaupunginhallituksen jäseneksi Eeva-Liisa Tuominen ja hänen varajäsenekseen Minna Kyläsen. Kaupunginhallituksen jäseneksi Riikka Puhtanen ja hänen varajäsenekseen Riikka Jalonen. Kaupunginhallituksen jäseneksi Vesa Mäkinen ja hänen varajäsenekseen Janne Savolainen. Kaupunginhallituksen jäseneksi Juhan Oksanen ja hänen varajäsenekseen Olli Nurmi. Kaupunginhallituksen jäseneksi Raisa Juhilainen ja hänen varajäsenekseen Riikka Juhilainen. Kaupunginhallituksen jäseneksi Pilvisisko Kodin ja hänen varajäsenekseen Saku Mekkonen. Ja kaupunginhallituksen jäseneksi Mikko Laiho ja hänen varajäsenekseen Arto Perttu Laakkonen. Valittuessa niin todetaan, että kirjoitin nämä entiset, jotka ovat 2 vuotta toimineet, niin tähän itselleni listaksi, niin voin todeta, että he ovat ihan samoja henkilöitä. Kaupunginhallitus on toiminut hyvin ja kaupunginhallituksen puheenjohtaja ja varapuheenjohtaja ovat toimineet hyvin toimissaan. Minä olen pitänyt puheenvuoron ennen tätä valintaa, että se uusi kaupunginhallitus pääsee heti esitöitä uutta hallintosäätöä. Eli kohta 16. Kaupunginhallituksen puheenjohtaja ja varapuheenjohtajan valintaajat 6/2019 ja valitsi 2021. Ja kokemaan kaupunginhallitus. Kolme varapuheenjohtajaa. Ja kuntalain 40.2015-18 mukaan valtuustokaksien keskuudesta puheenjohtaja tarpeeseen määrän varapuheenjohtajan toimivaltuuksien joiden valtuustolle pääsääntöiselle toimivaltuuksia valtuuston toimivaltuuksia. Ja puheenjohtaja ja varapuheenjohtaja valitaan samassa vaalitoimituksessa. Ja kaupunginvaltuusto suorittaa kaupunginvaltuuston puheenjohtajan ja 3 varapuheenjohtajan vaalin ajalle 6/2019-5/2021. Avaan keskustelun valtuuston puheenjohtaja ehdotan. Esitän kaupunginvaltuuston puheenjohtaja Marjatta Sutista. Ole hyvä, Oksanen. Esitä ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi Mika Voivola. Ole hyvä, puheenjohtaja. Esitän toiseksi varapuheenjohtajaksi Juhani Vähälä. Ole hyvä, Leikkonen. Arvoisa puheenjohtaja, ehdotan kolmanneksi valtuuston varapuheenjohtajaksi Juhani. Kiitoksia.
muita esityksiä ei ole. Eli kaupungin valtuusto johon suosittaa puheenjohtaja Valinnan ajalle 16.2.1.2.2.1. Puheenjohtajaksi on Maria Sutinen. Kiitoksia. Gracias.